Elikkä se, mitä me tarvitaan sielun askarteluun, on ekaksi muovailuvahaa. Ja tää muovailuvaha me rutataan ja puttataan ja runtataan ja puntataan. Siitä tällainen möykky. Sitten tähän möykkyyn me laitetaan pari lapsuuden ajan ensimmäistä muistikuvaa. Näin. Ja sitten koko komeus me kiedotaan teiniajan muistoihin. Näin. Tässä tää nyt sitten on. Tämmönen se meillä kaikilla on sisällä. Tänne ne kaikki patoutumat ja traumat ja kummitukset ja möröt on ahdettu. Ja joku päivä tää lepii meidän käsiin.